Niin millainen paita äitillä on? Näitä paita. Niin jo. Mä oon nainen. Onks Henrilläkin raitapaita? Ei oo. Minne Henrin raitapaita on joutunut? Onko se pyyki? Mites sulla joulu meni? Saitko joululahjoja pukilta? Näin. Mitäs sä sait? Leivoitko sä kans? Leivoin. Mitä sä leivoit? Ei. Ei. Leipäähän sä teit. Kuka siellä takana kävelee? Kato nyt. Tuolla näkyy jossain. Kuka sinne meni? Ei. Isoiko sinne meni? Niin oli. Niin meni. Toinen. Katos, isot silmät. Pienet silmät. Synkät silmät. Mamma. Lauloin. Laulapas vielä yksi laulu siihen. Joo. Osaatko laulaa jonkun laulun? Laulatko se ääni pystyy? Et. Minnan laulu. Laula Minnan laulu. Minna. Palka vaatava Minna. Okei. Minna ukki. Palka vaatava Minna ukki. Noinen. Tiuli tiuli. Katsotaan tiuli tiuli. Katsotaan kohta.